Hyvää huomenta kaikki webinaariosallistujat ja tervetuloa Pia Hortling. Kiitoksia. Ja huomenta ja minunkin otetaan, puolesta. ja huomenta vaan. Ja otetaan hetken päästä, aloitetaan sun kanssa esittäytyminen, mennään webinaarin aiheeseen. Ja pahoittelut meille, hieno tekoselitys voisi olla sitten tämä lumipyry, mikä tässä tuli, ja parikymmentä senttiä täällä Itä-Suomen suunnallakin lunta, mutta pieni tekninen ongelma meillä tässä alkuun, mutta tästä me hienosti päästään aloittelemaan, ja vielä kerran kaikille tervetuloa johtamisen jälki-webinaariin. Minun nimi on Hannu Laakkonen, ja toimin Talenterilla johdon valmentajana, ja teen myös johtamisesta väitöstutkimusta itse asiassa tästä aiheesta, mistä me yleensä aina keskustellaan. Ja meillä on johtamisen jälki, vastuullisuuden johtaminen, Olvilta Pia Hortling. Tervetuloa vielä uudelleen. Ja kiitos. Kiva olisi kuulla sitten vähän sinusta tässä alkuun, eli kun puhutaan kumminkin vastuullisuuden johtamisesta ja Olvista ja panimoalasta, niin mielenkiintoista varmaan kaikille tietää, että mikä sai sinut siirtymään tai jäämään niin kuin panimoalalle? No kyllä varmaan se, että alalle jäi niin ihan silloin alualkujaan, niin oli se, että kun oli tietysti ikänsä panimoa nähnyt ja niitä töitä, ja sitten kun kesätöiden kautta pääsi näkemään, mitä se ala on, niin se vaan yksinkertaisesti rupesi kiinnostamaan enemmän ja enemmän, ja se tuntui sitten hyvinkin luontaiselta vaihtoehdolta, että alalle palaan. Ja toki tietysti opiskeluihin lähdin ihan omista kiinnostuksistani tekniselle alalle, mutta se toisaalta oli aika hyvin sitten tähän aiheeseen istuva, ja sen jälkeen sitten niin jatkoi opintoja panimomestariksi ja tulin sitten alalle. Ja täytyy sanoa, että en ole kyllä päivääkään katunut, että koko ajan kiinnostus vaan kasvaa. Joo. Varmasti semmoinen niin kuin yksi merkittävimpiä toimialoja Suomessa. Ja eikö näin, että kun kävit panimomestaritutkinnon Tanskassa, niin kerrotko siitä ajasta vähän, että sieltä varmaan näyttäytyi niin kuin Suomi ja yleensä tämä panimoala aika lailla erilaiselta. Minkälaisia oppeja No joo, sinne siitä? Kyllähän siinä... Joo, tietysti siinä sai mahdollisuuden niin kuin nähdä asioita vähän kansainvälisemmästä perspektiivistä, kun koulussa istui opiskelijoita monesta muustakin panimosta ja näki ja kuuli. Ja kyllä silloin tavallaan vahvistui myös se näkemys, no toki, että on itse lähtenyt oikealle alalle, mutta myös, että me Suomessa niin... Vaikkakin meillä panimokulttuuri ja toimiala on sillä lailla ehkä kulttuurillisesti nuorempi kuin monessa muussa traditionaalisessa panimomaassa, mutta kyllä sen pystyy aistimaan ja huomaamaan, että me tehdään paljon asioita oikein ja ollaan aika etuviistossa monessakin mielessä. Uskalletaan kokeilla ja kehittää ja viedä asioita eteenpäin, kuitenkaan unohtamatta sitä perinnettä ja traditiota, mitä meilläkin oluen valmistukseen liittyy. Joo, kyllä. Ja tässä päivän webinaarissa me mennäänkin niin kuin käsittelemään vastuullisuuden johtamista ja vastuullisuutta kokonaisuutena, miten se vaikuttaa liiketoimintaan. Mutta sen verran vielä niin kuin panimoalasta, että jos me ajatellaan semmoinen Olvia käsitteenä, merkittävänä brändinä niin kansallisesti kuin kansainvälisesti, niin aina voidaan määritellä, että se on niin kuin panimoalaa, mutta miten sä kuvailisit niin kuin Olvia tämmöisenä yrityksenä tällä hetkellä?
Mitä Olvi tekee? No, perimältä ja juureltammehan me ollaan panimo, mutta kyllä me ollaan tänä päivänä juomatalo. Meillä on meidän tuotesalkussa paljon muitakin tuotteita kuin perinteisiä panimotuotteita. Sieltä löytyy niin alkoholittomia tuotteita, virvoitusjuomia, kivennäisvesiä, kuin sitten myös ihan vahvoja alkoholituotteita. Meillä on konsernissa tänä päivänä tytäryhtiöitä myös, jotka toimii tällä alalla. Meillä on pieni tislaamo Helsingissä, joka tekee itse muun muassa viskiä ja giniä, ja sitten on tämmöisiä erilaisia erikoisoluita ja muita väkevämpiä alkoholituotteita maahan tuova yhtiö Servaali. Ja viime vuosina me ollaan hyvin vahvasti myös panostettu veteen ja vesiliiketoimintaan, ja meillä on vesipullottamo Liettuassa, joka rakennettiin pari vuotta sitten. Ollaan oltu pidempään jo tehty yhteistyötä ja pullotettu muutenkin jo lähdevettä. Ja nyt myös Suomessa ollaan laajennettu niin, että meillä on oma lähdevesipullottamo. Eli kyllä niin kuin meidän tuoteportfolio on aika laaja juomissa. Yleensä ne on jonkunlaista hiilihapotettua tuotetta. Toki on niitä hapottamattomiakin, mutta kyllä se juoma on meille se yhdistävä tekijä. Toki kyllä meiltä sitten löytyy urheilujuomasegmenttiin palautusjuomien lisäksi myös tämmöisiä patukoita, ja sen myötä niin ei kaikki enää ole ihan nestemäisessä muodossa, mitä me myydään. Joo. Hyvä kokonaiskattaus meille kaikille siitä, että mitä kaikkea hienoa kokonaisvaltaisesti Olvi tekee. Ja itselleni Olvi on tullut nuoruudessa tosi tutuksi. Luuniemen tenniskeskus ja Luuniemen alue, missä Olvi ja Kenellekin tehtaat edelleenkin on. Ja sen verran pitää sanoa, että mun suosikkijuoma 70-80-luvulta oli luonnollisesti urheilijana, oli Sitso. Ja nyt voisi kysyäkin tämmöisen, Pia, sinulta, että tiedätkö, että tuleeko Sitso vielä uudelleen markkinoille? Sitsosta on monta kertaa juteltu, ja nämä vanhat meidän tuotemerkit, niin kyllä niitä monesti mietitään, että pystyttäisikö niitä edelleen tuomaan takaisin. Se, että tuleeko se joskus takaisin, niin en uskalla luvata, mutta kyllähän se on yksi niistä legendaarisista tuotemerkeistä, mitä meillä on ollut. Ja en ihmettelisi, vaikka joku kaunis päivä se takaisin tulisikin. Muistan itsekin sen lapsuudesta, se on. Joo. Minkälainen muoto siinä etiketissä oli ja kaikki. Joo, se on oikein semmoinen niin kuin sitruuna ja järvi ja talvi, tai sanotaanko niin kuin kaunis semmoinen kesä-sini taivas maisema. Tämmöisen niin kuin muistaa, ja sitten sen oikein semmoinen hieno sihisevä sitruunan maku. Että tämmöisiä muisteluita nyt kaikille webinaarivieraille tässä. Ja kun mennään tätä vastuullisuuden aiheeseen hetken päästä, niin nyt Pia, mä oikeastaan kysyin sinultakin, että kaikesta tästä Olvin repertuarista, niin sun oma suosikkijuoma? Oi, niitä on monia. Mun täytyy sanoa, että täällä on nyt tällä hetkellä mulla on uusi suosikki, on meidän tämmöinen alkoholiton vaihtoehto segmentin tuote, eli verikreippi kivennäisvesi kevytolossa. Tämä on aivan ehdoton suosikki, suosittelen lämpimästi kokeilemaan. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, että mä en voi sanoa yhtä ainutta suosikkia, koska mä oon vähän semmoinen, että mä tykkään juoda erilaisia tuotteita vähän eri tilanteissa. Et se on, sanotaan tämmöisen hikisen golfkierroksen jälkeen joskus kesähelteillä, niin mikään ei ole parempaa kuin oikein kylmä Sandels. Sitten taas pakkasiltana talvella, niin joulun alla, niin kyllä mä jouluolutta aina joka vuosi odotan innolla, että me taas saadaan se aina valikoimaan. Että se on semmoinen, mikä maistuu semmoisena kylmänä talvi-iltana. Eli kyllä mä koen, että se on hirvittävän paljon siihen tilanteeseen sidottu. Ja sitten tietysti ruoan kanssa, niin se on aina ruoasta kiinni, että onko se minkälainen olut. Yleensä se on olut. Mutta toki kyllähän meiltä tänä päivänä löytyy sitten muitakin tuotteita, mitkä niin kuin maistuu. Et kyllä välillä on semmoinen niin kuin päättämisen vaikeus ennemmin. Joo, hyvä.
Kyllä se on näin, että kertoo siitä monipuolisesta tarjoamasta, mitä Olvi tällä hetkellä markkinoille tekee. Ja tästä syystä te olettekin panostaneet todella hienosti tähän vastuullisuuden kokonaisuuteen ja kestävän kehityksen teemaan. Ja kun mennään tätä aihetta vähän syvemmälle, niin kerrotko vielä muutamia sanoja, että mitä tähän sinun yhteiskuntasuhde- ja hankintajohtajatehtäviin kuuluu niin kuin semmoisena kokonaisuutena? No, mä tietysti vastaan meillä meidän hankinnoista niin tänne emoyhtiön kuin sitten meidän koko konserniin suorien ostojen osalta. Ja sitten tietysti tämä vastuullisuusaihekenttä niin on toinen iso aihekokonaisuus, mitä minä meillä vedän. Eli meillä on yhteinen vastuullisuusohjelma ollut nyt jo 5 vuotta konsernissa. Ja pyrin vastaamaan siitä, että saataisiin sitä vietyä eteenpäin ja kehitettyä. Ja kaikki konserniyhtiöt olisi siinä mahdollisimman hyvin mukana ja pystyisi löytämään sieltä niitä omia osa-alueita, mitkä kullekin aina istuu parhaiten siihen tilanteeseen. Nämä on oikeastaan ne 2 isoa aihekenttää, minkä kanssa mä pääsääntöisesti töitä teen. Toki tietysti sitten vähän sinne sun tänne aina sotkeutuu muihinkin juttuihin mukaan, mutta nämä on ne pääsääntöiset aihekentät. Joo. Tässä kun sun kanssa käytiin tätä webinaarin valmistelukeskusteluita, niin mulle ainakin syntyy tästä sun työnkuvasta ja yleensäkin vastuullisuuden johtamisesta niin aika lailla poikkileikkaava tämmöisen johtamisen kokonaisuus. Ja varmaan niin kuin näet, että tämmöinen niin kuin aika merkittävä rooli alkaa nousta tämmöisellä vastuullisuuden johtamisella kaikissa toimialoilla ja kaikilla liiketoiminnoissa. Mm. Joo, kyllä se näin alkaa olla, että vastuullisuus, se alkaa olla semmoinen asia, että jos yritys haluaa menestyä ja kasvaa ja kehittyä ja mennä eteenpäin, niin asioita on pakko katsoa laajemminkin kuin vain siitä omasta perinteisestä näkökulmasta. Ja jollain lailla mä koen, että vastuullisuus alkaa olla meillä vähän semmoinen asia, jota meiltä odotetaan ja oletetaan, että se on meillä kunnossa. Että jossain määrin se on vähän jo semmoinen tietynlainen myös license to operate, että jollain lailla se asia pitää hanskata. Toki se on sitten paljon yhtiöstä kiinni, että mikä on sitten kullekin yhtiölle se oikea tapa ja oikea taso tehdä sitä asiaa. Ja se on totta kai paljon myös kiinni markkinasta, missä toimii, ja siitä toimintaympäristöstä ja toimintaympäristön kypsyydestä myös asialle. Joo, kyllä. Ja hetkeksi aikaa otetaan vähän tämmöinen globaali näkökulma tähän ja katsotaan, että tämä, mitä te hienosti Olvilla olette jo tehneet vastuullisuuden eteen, että tämä ei ole tämmöinen hetken ilmiö, vaan tämä on aika pitkältä ajalta jo voidaan juontaa juurensa, että miten tämmöinen kestävä kehitys ja vastuullisuus on lähtenyt liikkeelle. Ja kun tätä asiaa niin kuin itsekin lähdin taustottaa, niin me voitaisiin ajatella näin, että 70-luvun öljykriisi, ne jotka sellaisen hetken muistaa ja tunnistaa, niin sitä on eri tutkijoiden mukaan tunnistettu, että se on ollut sellainen alkusykäys kansainvälisesti tämmöisen kestävän kehityksen ja ympäristönäkökulman kehittymiselle. Ja silloin on maailmanlaajuisesti ruvettu pohtimaan sitä, että pitäisikö jo tietyt työt pystyä tekemään etänä tai kotona tai vähentää muutoinkin niin kuin kuljetusta ja matkustelua. Ja näyttäisi tämä meidän ihmiselo täällä maapallolla olevan semmoinen, että me tarvitaan aina sitten uusia sykäyksiä ja tämä pandemia on varmasti ollut merkittävästi ohjaamassa edelleen tätä meidän kestävän kehityksen panostamista ja ymmärrystä sen merkityksestä kokonaisvaltaisesti meidän elämälle ja liiketoiminnalle. Ja ne, jotka muistaa tämmöisen kaverin Financial Timesin pääkirjoittaja Martin Wolf 2019 syksyllä kirjoitti kolumnin perinteisen kapitalismin kuolemasta ja pohti siinä, että miten yritysten pitäisi löytää uusia olemassaolon tarkoituksia elämälleen. Ja
Nyt Pia, sulle tämmöinen kysymys näin, että miten sä näet niin kuin tämän signaalin, megatrendin, miten se edelleen niin kuin vaikuttaa meihin, niin ihmisinä kuin sitten yrityksiin? No kyllä mä niin kuin koen, että niin kuin äsken sanoin, että nyt on pakko ruveta katsomaan asioita vähän laajemmin ja jollain lailla ei voi enää katsoa, jos karikoiden sanoo, niin pelkästään sitä omaa napaa ja sitä omaa yritystä, vaan on pakko katsoa niin kuin asioita laajemmin ja pyrkii huomioimaan kaikki ne vaikutukset, mitkä sillä omalla tekemisellä on ja pyrkii varmistamaan, että se jälki, jonka jättää, niin olisi mahdollisimman positiivinen ja myös huomioida, että missä sit on niitä paikkoja, missä voisi kehittää tai panostaa tai vaikuttaa siihen, että se jälki, jonka jättää mahdollisesti vähän negatiivisen jäljen päästöt tai muut jätteet tai tämän tyyppiset asiat, mitä kullakin yrityksellä on, että pystyisi tavallaan kääntämään ne mahdollisimman positiiviseksi ja minimoimaan sen haittavaikutuksen, mikä sillä omalla toiminnallaan on. Ja tätä kun katsoo, niin tätä ei voi enää nykyisin katsoa vaan pelkästään sitä oman yrityksen näkökulmasta, vaan sun on pakko katsoa sitä koko arvoketjua ja silloin väistämättä sun pitää olla kiinnostunut ja ymmärtää vähän asioita muussakin perspektiivissä kuin vaan siinä oman yrityksen ja tontin rajojen sisäpuolella. Että kyllä se tekee niin kuin tästä kentästä ja aihealueesta laajemman, mitä pitää osata ymmärtää ja yrittää olla mukana sitten vaikuttamassa siihen. Joo, näin on. Ja me voitaisiin ottaa seuraavaksi vähän kuvaa siitä, että nämä tietyt aineistot löytyy myös Olvin vastuullisuusohjelman sivulta, mutta YK on kestävän kehityksen tavoitteet. Siinä on aika monipuolinen kokonaisuus, kattaus siitä, että mitä kestävän kehityslinjaukset ja osa-alueet voi meille tarkoittaa. Tähän pitää pian ottaa vähän, että tämä saattaa kuulostaa mustalta huumorilta, mutta tuossa kun olen itse tehnyt myös vuokrajohtajatehtäviä, niin yhdelle yritykselle, kun olin viestintämarkkinointijohtajana, niin toin sinne tämän kuvan, että nyt meidän pitäisi ottaa viestinnässä mukaan sitten tähän tämmöinen kokonaisuus, niin sieltä tuli jo heti vastaus, että ei myö tämmöiseen lähdetä, että nyt pitää vaan tuotemarkkinointia tehdä tässä. Että, niin, ootko kohdannut tämän kaltaista asennetta nyt tähän suhteessa kestävän kehitykseen? No joo. No, täytyy sanoa, että kun me lähdettiin tekemään tätä asiaa 5 vuotta sitten, niin kyllähän mekin törmättiin tähän ihan samanlaiseen asenteeseen meidän yhtiön sisällä ja kyllä se luojan kiitos on sitten ajan saatossa muokkaantunut. Mutta se on oikeastaan musta aika luonnollista, että se ensi reaktio, jos ei ole asiaan kauheasti paneutunut tai joutunut törmäämään siihen, niin se on ihan luontaista, että sitä ei oikein ehkä välttämättä näe niitä yhteyksiä ja linkkejä niiden asioiden välillä. Mutta kyllä se sitten tulee onneksi ajan kanssa. Mutta ihan tutun kuulonen on, että en yhtään hämmästy muista reaktiota. Sitä löytyy yhä edelleen aika paljonkin. Joo. Se on jännä, että se, joo, ja se mitä sun kanssa tässä taustakeskustelut käyty, niin kyllähän tämä tämmöinen niin kuin ylisukupolvien välinen niin kuin ajattelu johtamisessa ja käyttäytymisessä, niin se on, toisaalta se on hyvä, että nyt me tiedostetaan tämä ja ruvetaan siitä pohtimaan. Ja haluttiin sen takia nyt näyttää tässä, että te Olvilla olette tosi hienosti huomioon, että YK on kestävän kehityksen niin kuin tavoitteet. Ja tämä seuraava näkökulma, niin voitaisiin katsoa sitten siinä, että kun te olette hienosti Olvilla kääntäneet tämän myös, että minkälaisia tuloksia konkreettisesti olette saaneet, niin kerrotko Pia vielä niin kuin sitten, että suhteessa tähän YK on kestävän kehityksen linjauksiin, niin te olette poimineet siellä tiettyjä kohtia, niin kerrotko vielä, niin kuin, että minkälaisia tuloksia te olette nyt saaneet tässä 5 vuoden aikana? Ja erityisesti viime vuodelta jo sitten lukuja. No joo, siis meillähän meidän vastuullisuusohjelma on itse asiassa aika moninainen. Siellä on asioita, mitkä liittyy ympäristöasioihin. Me kutsutaan sitä
sitä vastuulliseksi arvoketjuksi ja siellä pyritään edistämään uusiutuvaa energiaa, resurssitehokkuutta, jätteiden minimointia, vastuullista hankintaa, koska sinne sitten luonnollisesti liittyy nämä kaikki vastuullisuuden teemat myös. Eli kaikki se, mikä siihen meidän arvoketjuun liittyy, niin että se jälki siitä olisi mahdollisimman ympäristöystävällinen ja sen myötä myös mahdollisimman pieni jälki, mikä siitä jäisi. Toinen iso aihekenttä meillä on paras työpaikka nimisen aihekentän alla oleva alue, missä me pyritään keskittymään työturvallisuuteen, työhyvinvointiin, osaamiseen, sen johtamiseen ja kaikkeen siihen kulttuuriin, mikä meillä liittyy työssä ja työhön ja työpaikkaan. Ja halutaan taata, että niin kuin kaikki ne aspektit, millä me varmistetaan, että meillä on ne parhaat ja motivoituneet ihmiset töissä ja he kokee, että meillä on hyvä tehdä töitä, niin pystymme takaamaan. Kolmas aihealue meillä on meidän sidosryhmät ja siellä se tausta-ajatus on, että kun me itse pidetään huolta siitä, että meillä on yhtiö tekee tulosta, pitää huolta siitä, että me ollaan meidän riskit huomioitu ja sen myötä kyetään kehittymään menemään eteenpäin, niin se myös luo hyvää sille meidän sidosryhmä ja yhteistyökumppani verkostolle, kenen kanssa me tehdään töitä. Ja tähän liittyy myös se linkki sellaiseen paikallisuuteen, että me toivotaan ja halutaan, että aina kun vaan mahdollista, niin myös se hyvä jäisi siihen lähelle, eli me kyllä suotaisiin ja toivottaisiin, että meidän yhteistyökumppanit olisi aina, kun mahdollista, niin paikallisia. Ja sen myötä se on meille aika tärkeä arvo. Ja sitten viimeisenä, mutta ei millään lailla vähimpänä, on tämä kuluttajaviestinnän osio, missä sitten taas me halutaan taata se, että meillä on monipuolinen tuoteportfolio huomioiden kaikki kuluttajatrendit ja että se meidän tuoteportfolio on myös tältä osin vastuullinen. Ja se, mitä me tehdään niiden tuotteiden kanssa, niin onpa se sitten tuoteinformaatiota tai tuotesisältöä, niin se tehdään vastuullisuuden aspektit huomioiden. Ja voi olla, että siellä on ympäristönäkökohtien kautta esimerkiksi pakkausta kehitetty niin, että se pakkaus on mahdollisimman ympäristöystävällinen tai niin, että se sisältö on mahdollisimman kiertotalousajattelun ja kierrätysteeman mukaisesti tehty. Eli näitä kaikkia asioita me on viety vahvasti eteenpäin ja kyllä meillä, niin kuin me ollaan vahvasti lisätty alkoholittomien tuotteiden osuutta meidän tuoteportfoliossa, me ollaan tehty vahvaa työtä työturvallisuuden saralla, pystytty työtapaturmien määrää vähentämään, seuraamaan sitä ja ennen kaikkea sitten taas tuolla ympäristöpuolella me on viety energiatehokkuutta ja uusiutuvaa energiaa vahvasti eteenpäin ja nyt me ollaan tänä vuonna asettamassa kaikille meidän yhtiöille tavoitteet tulla hiilineutraaliksi ja emoyhtiö on tavoitevuoden jo asettanut ja tytäryhtiöt parhaillaan tekevät työtä määrittääkseen sen, että milloin tämä on konkreettisesti mahdollista. Ja se, miksi sitä määritellään, eikä vaan sanota, että se on joku vuosi, johtuu siitä, että me halutaan tehdä oikeasti ne asiat, eikä ostaa ensisijaisesti mitään kompensaatiota, vaan se tulee vaatimaan meiltä myös investointeja. Joo. Hyvä. Hyvä. Pitää tuosta kuluttaja... Kuuluuko vielä, varmistetaan kuuluu tekniikka. Kuuluu oikein hyvin, juu. Hyvä. Ja kiitos Pia täältä studiolta taas terveisiä kaikille, että aina varmistaa, että äänet kuuluu. Ja kiitoksia Pia, kun avasit tätä niin kuin kokonaisuutena, tätä teidän vastuullisuusohjelmaa. Ja oikeastaan tästä kuluttajaviestinnän näkökulmasta kysyisin, että sekin on muuttunut tässä vuosien varrella teillä paljon.
Ja muistan nuoruudesta, kun tuli uusia olutmerkkejä ja oli erilaisia niin kuin houkuttelevia mainoksia teillä. Mutta sitten nykypäivänä taas niin kuin markkinointiviestintä ja kuluttajaviestintä, niin te jaatte sen semmoiseen kolmeen osa-alueeseen, missä on niin kuin tavallaan tuotetietoutta, mutta myös vähän niin kuin kuluttajakäyttäytymiseenkin liittyvää niin kuin vastuullisuutta. Niin kerrotko siitä vähän vielä lisää, kun meillä on kuulijoissa tässä aika paljon viestintä-markkinointialan ihmisiä, niin te olette vieneet aika pitkälle. Niin kuin mä sanoin, niin meillä se, että me voidaan tehdä meidän tuoteportfoliosta mahdollisimman monipuolinen myös suhteessa näihin vastuullisuusasioihin, niin on tietysti hirvittävän tärkeää. Mutta sen sijaan, että me pelkästään tehdään monipuolisesti niitä tuotteita, niin kyllä me halutaan myös kiinnittää huomiota siihen, että minkälaisia ne tuotteet on ja kuinka hyvin siellä on pystytty ottamaan erilaiset kulutustrendit huomioon, alkoholittomien tuotteiden määrä ja matala-alkoholisten tuotteiden määrä kasvaa koko ajan ja näiden määrää me pyritään lisäämään meidän tuoteportfoliossa tietoisesti. Sokeri on monilta osin semmoinen asia, joka keskusteluttaa ja senpä takia meilläkin on tietoisesti tietyistä tuotteista vähennetty sokerin määrää ja on pyritty myös laajentaa tuotteita, mihinkä on luontaisesti laitettu vähemmän sokeria tai ne on täysin sokerittomia. Sen lisäksi me myös halutaan tehdä tuotteita, joissa yhä enemmän otetaan nämä erilaiset ympäristönäkökohdat ja sosiaaliset näkökohdat huomioon. Eli esimerkiksi tuote voi olla tehty pakkaukseen, jossa käytetään uusiomateriaalia tai että pahvi, johonka esimerkiksi tölkit on pakattu, niin on tehty täysin kierrätetystä kuidusta. Sitten taas vastaavasti niin raaka-ainepuolella pyritään menemään mahdollisimman luonnollisiin ja luontoa kuormittamattomiin vaihtoehtoihin ja pyritään hyödyntämään myös kiertotalousajattelua siellä puolella. Eli kyllä me pyritään, että se vastuullisuus tulisi aidosti ja oikeasti osaksi näitä tuotteita. Se, että mitä me sitten kerrotaan näistä asioista kuluttajille, niin se on meillä semmoinen aihealue, mitä me parhaillaan paljonkin tutkitaan, koska sekin pitää mielessä, että ei voi kaikille tarjota kaikkea ja luontavammin ja sanotaanko, olisi helppo monistaa se sama asia kaikkeen, mutta tietyt kuluttajaryhmät ei välttämättä ole kaipaamassa samanlaista informaatiota kuin toiset. Ja senpä takia se, että sä pystyt huomioimaan sen tuoteryhmän kuluttajakentän ja myös sen markkinan, millä sä markkinoit sitä tuotetta siinä tuotteessa ja siinä viestissä, mitä sä siihen tuotteeseen liität vastuullisuudestakin, niin on äärettömän tärkeää. Ja tämä on meillä sellainen kenttä, että me olemme liittäneet jo nyt tuotteisiin tiettyjä aspekteja, mutta kyllä niin kuin ajatus on, että me yritetään yhä enemmän vielä ymmärtää, että meillä varmasti on ne aspektit oikein, eikä ne ole vaan pohjannut meidän omiin näkemyksiin ja tuntumaan siitä markkinasta ja siitä, mitä me ymmärretään meidän sidosryhmistä. Onpa sitten kyse kuluttajista tai meidän asiakkaista. Joo. Hyvä. Ja tässä kohtaa me voitaisiin ottaakin osallistujien yksi kysymys. Ja kun sä oot hyvin kuvannut ja kertonut niin kuin tätä kokonaisuutta, mitä Olvila kestävässä kehityksessä ja vastuullisuuden johtamisessa tehdään, niin meillä on tämmöinen kysymys tullut osallistujille, että toimiiko kestävä kehitys Olvila tuotteen elinkaaren alusta loppuun? Ja vähän oot jo tätä vastannut. Mutta kerrotko vielä, miten se tämä kestävä kehitys Olvila tuotteen elinkaaren alusta loppuun niin kuin toimii? Kyllä mä uskaltaisin sanoa, että kyllä se toimii. En sano, että se on vielä täydellistä. Paljon on vielä töitä tehtävänä, mutta kyllä niin kuin se tahtotila ja tavoitetila on se, että se olisi ihan sieltä pellolta pöytään huomioitu.
Ja se tietysti se lähtee jo ihan itse asiassa siitä, että se meidän tekemisen malli on sellainen, että vastuullisuus ei ole meillä vain jonkun tietyn asian tai tekemisen osan asia, vaan kyllä se niin kuin on asia, mitä me on pyritty koko ajan integroimaan ihan kaikkeen siihen meidän tekemiseen. Ja silloin se aika oleellisesti pitää olla ihan läpi ketjun siinä tuotteessa mukana. Onpa sitten kyse sen tuotteen valmistuksesta tai siitä, minkälaisesta raaka-aineesta se on tehty ja missä se on se raaka-aine kasvanut tai mistä päin se on ostettu, miten se on meille tullut, kuinka me käsitellään kaikkea sitä, mitä siihen liittyy, pakkausmateriaalia, logistiikkaa, sen prosessointia. Että kyllä me pyritään se huomioimaan ja ajatus olisi, että yhä enemmän me pystytään kiertotalousajattelua integroimaan kaikkeen siihen meidän tekemiseen. Onpa sitten kyse meidän prosessista tai meidän tuotteista tai siitä, mitä meidän prosesseissa syntyy, mitä me emme tällä hetkellä myy, kuten esimerkiksi kaikki meidän sivuvirrat ja materiaalijakeet, mitkä menee kierrätykseen ja jotka ei todella niin kuin tuotteena tänä päivänä mene minnekään myyntiin, niin kyllä me sinne kaikkeen pyritään sitä kiertotalousajattelua koko ajan tuomaan enemmän mukaan. Ja sitten tietysti se, että kyllähän se odotusarvo siellä meidän sidosryhmillä koko ajan myös kasvaa, ihan niin kuin tietysti meillä itsellämmekin, ja me halutaan niin kuin varmistaa, että meillä niin kuin nämä kaikki asiat on myös senkin takia hyvin huomioitu ja yritetään koko ajan ymmärtää ja oppia sitä kenttää enemmän. Se on iso aihekenttä, kun totutusti aina ollaan katsottu vain sitä omaa toimintaa, mutta nyt kun halutaan katsoa sitä kaikkea, niin kyllä se vie aika paljon resursseja ja on paikoin vähän työlästä, mutta myös hyvin antoisaa ja hyödyllistä. Joo, hyvä. Kyllä tosi laaja kokonaisuus on tämä vastuullisuuden johtaminen, ja siitä voitaisiin vielä ottaa tällainen ulottuvuus, että meillä on tullut osallistujilla kysymys, että Olvilla on erinomainen työnantajakuva Ylä-Savossa ja vähän laajemminkin. Mistä katsot tämän johtuvan? Ja tuossa kun eilenkin sun kanssa pohdittiin vähän, että teillä on tosi paljon hienoja tekoja, mitä te olette tehneet jo niin kuin tämän eteen, niin tästä varmaan voisi ihan erilaisia keissejä kuvata, mutta kerrotko se, mikä kiinnostaisi ihan tämmöisen niin kuin tasa-arvon ja yleensäkin tämmöisten niin kuin naisten näkökulmasta siitä, että miten tämmöinen teollinen toimi? Joo, kyllähän tietysti mun itse naisena ja insinööriksi opiskelleena, niin mulle on ollut itselle tämä teema, että miksikö naiset ei voisi olla teknisellä alalla, niin aina vähän vieras. Mä näen sen ihan yhtä samanlaisena mahdollisuutena naisille kuin miehillekin. Mutta toki tietysti se on sellainen asia, mitä on tietysti ihan hyvä tuoda esille ja korostaa. Ja kyllä meillä on paljon naisia positioissa, mitkä saatettaisiin helposti ajatella, että niissä olisi mies. Mutta me ei oikein koskaan siihen niin kuin sillä lailla ehkä tietoisesti haluttu kiinnittää huomiota, vaan me on haluttu panostaa ja keskittyä siihen, että meillä on aina ne parhaat tekijät ja osaajat ja sillä sukupuolella siinä tilanteessa niin ei ole mitään merkitystä. Ja sen myötä niin halutaan tarjota avoimet mahdollisuudet kaikille. Ja toki se on ehkä ollut myös meillä sellainen yrityskulttuuri, että se on ollut aina meillä ihan ok, että nainenkin voi olla tekemässä niitä asioita, mitä mies, ja päinvastoin. Ja se on tehnyt sen, että meillä on hyvinkin tasainen meidän sukupuolijakauma niin meidän henkilöstössä kuin meidän johdossa, ja meillä on aika monipuolisesti sitten miehiä ja naisia eri puolilla tehdasta, että se on itse asiassa, mä näen, hirvittävän hyvänä ja
ja arvokkana asiana sen. Hyvä. Tällä kun tämä lähtee nivomaan nyt yhteen tätä vastuullisuuden johtamisen kokonaisuutta ja erityisesti Olvilla, niin nyt ollaan saatu hyvä kattaus siitä, että miten tämä vastuullinen arvoketju, paras työpaikka, arvonluonti sidosryhmille, kuluttajaviestintä. Te teette valtavaa hienoa työtä tähän. Mutta se, mitä me sun kanssa etukäteen tässä pohdittiin, että miten tästä vastuullisuudesta, niin uskalletaanko siitä tehdä liiketoimintaa? Tai ymmärtää siitä, että sillä on aika iso merkitys niin kuin myös paremmalle katteelle tai paremmalle liiketoiminnalle. Että vastuullisuus ei ole vain höpöttämistä tai hömpän pömppää, vaan siinä on aitoa, vahvaa liiketoimintaakin pystytään tekemään. Niin miten sinä, Pia, ajattelet tästä? Joo, kyllä mä ajattelen kyllä ihan juuri noin, että kyllä siitä pystyy tekemään liiketoimintaa ja siitä pitäisi tehdä liiketoimintaa, että kyllä mä niin kuin tunnistan sen, että meilläkin on vielä aina aika ajoin niin kuin unohdetaan se, että tässä on mahdollisuus jollekin uudelle ja useastihan se vastuullisuus nähdään vähän semmoisena pakkona tai kuluna, mitä se ei itse asiassa ole. Et yleensä kaikki ne toimet, mitä vastuullisuuden ympärillä tehdään, niin ne tehostaa tai parantaa tai tuo jotain uutta ja antaa myös mahdollisuuden kehittyä. Ja kyllähän ne väistämättä tekee sen, että liiketoiminta paranee ja tuottaa paremmin tulosta. Mutta myös se, että sen vastuullisuuden kautta voi luoda jotain uutta ja jotain uusia tuotteita, ihan täysin uusia liiketoiminta-alueita voi syntyä yritykseen. Ja tämän aihekentän kanssa esimerkiksi me ollaan ihan vasta niin kuin viime aikoina niin kuin tietoisesti haluttu aktivoitua ja yrittää niin kuin löytää niitä juttuja ja uusia mahdollisuuksia täältä vastuullisuuden puolelta, koska sitähän se tarjoaa myös meille. Ja selvästi siellä on myös sitä tunnetta tuolla sidosryhmäkentässä, että tämän tyyppisiä asioita toivotaan ja odotetaan yhä enemmän. Että kyllä tämä pitäisi pystyä kääntämään ja näkemään se ennemminkin mahdollisuutena ja uuden tekemisenä kuin se, että se olisi jotain pakollista ja kulua, mitä se on ehkä perinteisesti se ajattelu ollut tähän vastuullisuuteen liittyen. Joo, kyllä. Ja kaikille kuulijoille tässä, että ensi tiistaina 11. päivä 8-9 me jatketaan Pian kanssa sitten johtamisen jälkilöylyille ja tervetuloa siinä mukaan. Ja me siinä itse asiassa, eikö vaan Pia, niin voitaisiin pureutua. Tässä on monia osallistujien kysymyksiä, käydään niitä vielä tarkemmin silloin läpi. Mutta käydään myös sitten tätä, miten vastuullisuutta voi liiketoimintaa tehdä. Ja meillä on kuulijoissa paljon toimitusjohtajia, tuotantojohtajia ja viestintä- markkinointialan ihmisiä kuulemassa, niin me voitaisiin tämä kulma ottaa sitten johtamisen jälkilöylyssä vielä tarkemmin, että miten sitten vastuullista voi liiketoimintaa tehdä, niin tämä varmaan Pia sulle sopii. Mielellään, totta kai. Niin avataan sitä tarkemmin. Ja yksi näkökulma vielä tämmöiseen vastuullisuuden kasvattamiseen ja semmoiseen asenneilmapiirin kehittämiseen, niin teillä on hieno case, on tämä tämmöinen kuin yritysten tämmöinen yrityskylä Itä-Suomi ajattelu, missä te nuorten ihan tämmöistä taloudellista vastuullisuuskasvatusta niin kuin teette, niin mun mielestä tämä on niin kuin ihan semmoinen huikea niin kuin teko, niin kerrotko siitä tarkemmin? Joo, kyllähän me niin kuin halutaan, että meidän alueella ja nuorissa niin olisi nämä asiat niin kuin suhteessa vastuullisuuteen, mutta myös ihan suhteessa liiketoimintaan, niin nämä asiat olisi mahdollisimman hyvin niin kuin hanskassa ja mahdollisuudet olisi sinne niin kuin luotu. Ja tämä yritys kyllä, niin se antaa mahdollisuuden nuorille nähdä ja kokea, että mitä se tämän päivän työelämä on ja siellä pääsee koeponnistamaan niitä omia intressejä ja sitä, että mikä voisi se oma juttu, mikä voisi alkaa kiinnostaa.
vastuullisuus on ehkä just aiheena semmoinen, mikä ei välttämättä muuten hirvittävän paljon saattaisi resonoida, ellei sitä pääse kokeilemaan ja koeponnistamaan, mutta se on tietysti vain yksi aihekenttä monen joukossa, kun puhutaan sitten, että mitä siellä yrityskylässäkin, minkälaisia työtehtäviä siellä pääsee kokeilemaan, mutta antaa mahdollisuuden kuitenkin nähdä niitä vaihtoehtoja. Ja kyllä meille on tässä yrityskylässä myös se aspekti, että me tietysti halutaan olla omalta osaltamme niin kuin mahdollistamassa se, että nuoret mahdollisimman varhaisessa vaiheessa saisi semmoista intoa ja kipinää sille, että he haluavat siirtyä työelämään ja löytää sieltä sen oman juttunsa. Ja tietysti vielä tietysti yläsavolaisena yrityksenä niin suotaisiin ja toivottaisiin, että he kiinnostuisi myös alueen yrityksistä ja alueen tekemisestä ja olisivat sitten niitä tulevaisuuden osaajia, jotka olisi viemässä meidän yritystä eteenpäin ja luomassa sitä uutta parempaa olvia vielä sitten tulevaisuudessa, että kyllä nämä on meille hirvittävän tärkeitä aspekteja kaikkinensa. Tässä on meille kaikille hieno viesti tullut tänään sinulta, että miten Olvi panostaa myös siihen paikallisuuteen ja verkottumiseen ja hyvin taitavasti niin kuin eri tasoiseen niin kuin yhteistyön tekemiseen pitkäjänteisesti. Ja se on myös sitä vastuullista johtamista. Ja meillä on tullut tähän liittyen nyt sitten osallistujalla tämä hyvä kysymys, minkä sitten halusin tähän webinaarin loppukohtaan ottaa, että määrittele vastuullinen johtajuus kolmeen ydinpointtiin. Että me ollaan nyt tänään aika laajasti eri näkökulmista keskusteltu vastuullisuudesta ja sen johtamisesta, mutta miten Pia määrittelisit nyt kaiken tämän keskustelun jälkeen ja sun kokemuksen pohjalta niin kolme tärkeää ydinpointtia? No, kyllä mä sanoisin, että varmaan ensimmäinen on se, että kun tekee asioita vastuullisesti, niin silloin on myös uudistuva ja eteenpäin katsova ja myös haluaa ottaa muut huomioon. Ja mä koen, että se on hyvinkin välttämätöntä, jotta yritys pitkällä aikajänteellä pystyy menemään eteenpäin. Että kyllä sellaista johtajuutta tarvitaan. Ja kyllä tietysti vastuullinen johtajuus, niin kyllä mä koen, että sen pitää olla myös sanansa mittainen. Eli se mitä tekee, niin pitää pystyä seisomaan niiden sanojensa takana nyt ja sitten myös tulevaisuudessa, koska jos ajattelee vastuullisuutta, niin sitä se on sitä suurimmassa määrin, että tänä päivänä pyritään tekemään niitä asioita, millä varmistetaan, että tulevaisuudessakin voi seistä tekojensa takana. Ja tietyllä määrin se on myös esimerkillisyyttä ja sitä, että kun sinä teet hyvin, niin sen pystyt myös näyttää sillä vastuullisella tekemisellä sitä esimerkkiä myös niille muille. Ja mä koen, että mitä isommasta yrityksestä on kyse, niin sitä vahvemmin se vastuu siitä esimerkkinä olemisesta kasvaa. Ja kyllä mä näen, että se niin kuin liittyy vahvasti siihen vastuulliseen johtajuuteen myös. Hyvät kolme tärkeitä ydinpointtia ja näitä me lähdetään nyt harjoittelemaan ja arvioimaan, että miten näiden mukaan me voidaan ja uskalletaan ja rohkeasti elää. Ja ensi tiistaina 11. päivä kello 8 johtamisen jälkilöylyssä Pian kanssa jatketaan ja perinteisesti tähän johtamisen webinaariin liittyy viimeinen kysymys ja nyt Pia, oletko siihen valmis? Eli millaisen johtamisjäljen sinä aiot jättää? No, päivän teeman mukaisesti niin eihän se voi olla mitään muuta kuin vastuullinen johtamisen jälki, eli vastuullisen. Lyhyt ja ytimekäs kiteytys. No voi sitä toki avata, mutta mä luulen, että se pitää aika paljon sisällään aika monia asioita. Että
kun toimii vastuullisesti ja tota, huomioi sen, mitä tekee ja kantaa vastuunsa siitä tulevaisuudesta ja siitä, että minkälaiseen ympäristöön me jälkipolvemme, mutta myös meidän yrityksemme haluamme niin kuin antaa olla menossa, niin se on ainakin mulle itselle hirvittävän tärkeä. Se on vähän sama asia kuin jos miettii yritystä, että tärkein tehtävä on taata se, että yritys voi hyvin, sen ihmiset voi hyvin, koska se on yrityksen tärkein resurssi, ja että se yritys voi hyvin myös tulevaisuudessa, ja se voi välillä tietysti tarkoittaa hankaliakin päätöksiä ja toimia, mutta kyllä kaikki ne asiat, mitä tekee, pitää pystyä johtamaan siihen, että haluaa taata sen, että yritys voi hyvin myös tulevaisuudessa, koska se on vaan lainassa ja se pitää pystyä antamaan niin sanotusti eteenpäin parempana kuin se on omiin käsinsä saanut. Ja siinä mielessä se vastuullinen jälki on mun mielestä ihan äärettömän oleellista, että kaikki se, mitä sä teet, niin se jälki on vastuullista. Kyllä, ja hienosti kiitos laajensit. Ja voisiko ajatella tässä näin, että kyky asettautua toisen ihmisen asemaan, niin se on myös niin kuin semmoisen vastuullisuuden johtamisen yksi semmoinen taustafilosofia, koska jos sä et pysty asettautumaan toisen ihmisen asemaan, niin aika vaikea sun sitä vastuullista käyttäytymistä myös sitten tunnistaa. Joo, kyllä pitää pystyä lukemaan, että mikä on tärkeää ja mitä se toinen odottaa ja olettaa, koska tässä vastuullisuudessahan on kyse myös siitä, että sen lisäksi, että yritys itse haluaa olla vastuullinen, niin pitää myös kyetä ymmärtämään, mitä se sidosryhmäkenttä odottaa sinulta suhteessa vastuullisuuteen. Ja senpä takia, kun esimerkiksi mekin ollaan vastuullisuuden osa-alueita määritelty, niin me ollaan hyvin tarkalla korvalla pyritty aistimaan sitä, että mikä on se sidosryhmäkentän odotus meitä kohtaan. Ja kyllä sen, siinä mielessä niin se on hyvinkin hyvin tärkeää osata asennoitua sen toisen asemaan ja ymmärtää, että mitä sieltä halutaan ja odotetaan meiltä nyt ja sitten ennen kaikkea tulevaisuudessa, koska on tietysti aina mukavampaa, kun on vähän hyvissä ajoin valmistautunut asiaan ja eikä asiat tule sitten yksi kaksi yllättäen nurkan takaa, vaan ymmärtää jo hyvissä ajoin, että mitä se toinen osapuoli toivoisi ja mitä he myös tarvitsevat, koska tämähän on asia, mitä ei voi kukaan tehdä yksin, vaan kyllä ne sidosryhmät odottaa sinulta tekemisiä ja asioita ihan heidänkin toiminnan takia. Ja tämä läpi arvoketjun ajattelu korostuu sen takia enemmän ja enemmän. Kiitos Pia. Kyllä tästä kaikista keskusteluista ja tänäänkin niin sinun kautta piirtyy Olvista semmoinen niin kuin herkkä ympäristöä, asiakkaita, sidosryhmiä, ihmistä, herkästi niin kuin ymmärtävä ja tukeva ja auttava liiketoiminta ja niin asiantuntijoiden kuin johtajineen. Ja on ollut tosi mukava tämä hetki keskustella sinun kanssa ja vielä loppuun pahoittelut webinaarivieraille meidän alun teknistä epäongelmista, mutta niihin me sitten korjaillaan ja palataan sitten tiistaina johtamisen jälkilöylyissä Pian kanssa. Ja haluatko Pia vielä terveiset laittaa tätä kautta? Meillä on äitienpäivät tulossa sunnuntaina, niin ainakin laitan tätä kautta Iisalmen äitille terveiset tonne ja muuta. Niin. Ei muuta kuin omalta osalta oikein lämpimät äitienpäivän onnittelut kaikille äideille ja isoäideille. Se on hieno päivä ja sitä kannattaa juhlia. Ilman äitejä niin ei tässä itse kukin olisi.
Kyllä, ja niin kuin ne webinaarivieraat, kiitos Pia, tähän nyt liikutuksen kyynel mulle tulee sen takia näissä asioissa, koska arvostan äitieni paljon ja äiteyttä. Ja muistan, että viime webinaaristakin Juha Wigren korosti hyvin paljon omien äitiensä, isoäitiensä merkitystä sille laajalle elämälle, mitä Vieremän suunnallakin on kehittynyt. Ja yhtä lailla Iisalmi, Kuopio ja Olvin suunnallakin. Ja näillä sanoilla ja tunnelmilla, niin lähdetäänkö me pian nyt äitienpäivän valmisteluihin ja ensi tiistaina sitten palataan taas langoille ja katsotaan, että minkälaista vastuullisuuden liiketoiminnan keskustelua sitten käydään sitten webinaarivieraiden kanssa. Ja laittakaa hei meille lisää kysymyksiä vaan tulemaan ja aktiivista osallistumista ensi tiistaina sitten kaikilta. Kiitos Pia vielä. Kiitoksia. Hyvä olo tuli tästä keskustelusta. Hyvä. Kiitos, sitä niin samoin. Joo, jos.